Metro FM aamu ja Petra Kalliomaa. Metro FM aamu tällä kertaa Jonne Aaronin kanssa ja kesämies riipas heti siis paidan pois päältä. Väittäisin, että moni tyttö saattaa olla aika kateellinen nyt tästä meikäläisen paikasta. Mä en tiedä, sun on hyvä, että sulla on aurinkolasit, niin mä heijastan semmoista omanlaista UV-säteilyä, kun on meidän niin valkoinen yläpelti. Säteilevä mies. Tää valkoisempaa ei oo. Mä en oo meinaan kauheasti ollut vielä. No mut kato, nämä meidän romanttiset treffit, niin nyt sä pääset olemaan sitten aurinkossakin vähän nautiskelemaan kesästä. Ihanaa elämää. Kyllä. Hei kerropa nyt heti alkuun radion kuuntelijoille, tälle videokuvan muodossahan tää välittyykin, mutta että missä ollaan ja minkä ihmeen takia? Tää on kahvila Karuselli. Vai pitäisikö lähteä nyt? Laitetaan... Tää on niinku Helsingin ehkä hienoimpia paikkoja. Mä tykkään tehdä täällä haastatteluja. Mähän Tampereella asun itse. Mut nyt on itse asiassa työn puolesta viimeisen 10 vuoden aikana paljon tullut täällä ravattua. Ihmiset usein kysyy, että miten mä asun vieläkin Tampereella. Ja mulla on ollut Helsingistä aina jotenkin semmonen niinku kauhea kiire aina Tampereelle takaisin. Mä tykkään hirveästi Tampereesta, sehän on hieno paikka, mutta viime aikoina mä oon alkanut viihtyä täällä. Tää on aika kivaa. Löytänyt semmosia hienoja spotteja ja paikkoja. Tää on yksi niistä, tää Karuselli. Siksi me ollaan täällä. Milloin sä oot käynyt täällä ihan niinku ekaa kertaa ja liittyykö tänne jotain semmosia tosi spessuja muistoja? Tää oli itse asiassa Vain elämää oli, kun oli promo viime vuonna, niin se oli tossa oli taisi olla Uunisaaressa oli se promo silloin ja se on tässä aika lähellä. Ja en mä tiedä, se on vaan. Ja mulla asuu itse asiassa tossa ihan vieressä. Yksi tuttavani. Tää on semmonen niinku... Tänne on kiva tulla syömään ja kahvittelee ja kattelee vähän merelle lokkeja. Fiilistelee. Tää on semmosia Helsingin paikkoja, missä on luonto aika lähellä. Kyllä, kiitos, että toit mutkin tänne. Merituuli on hieno suolainen ja raikas. Kyllä. Se poistaa, vaikka olisi kuinka monen rapulakin, niin sitten se on aina semmonen, mikä lähtee. Se auttaa siihen. Se on hyvä lääke. Loistava. Mutta siis pakkohan tähän nyt on kysyä tähän perään, kun tuossa on vaikka missä medioissa nyt spekuloitu sitä, että onks Jonne Aaronin rakkauden kesä 2013 minkälainen? Onko semmoista muusaa löytynyt? Aina pitää olla. Taiteilijalla pitää olla aina. Ainakin yksi. Niin. Mutta ehkä paras muusa kaikista on kuitenkin sitä loppupeleissä niin Suomen luonto ja 4 vaihtuvaa vuoden aikaa. Se on tosi inspiroiva ollut aina. Ja sillain, siinä on jotain semmoista, että mä mietin, että kun täällä on kuitenkin pitkät talvet ja pimeätä ja loskaa ja sitten ihmiset on kauhean jotenkin sit ehkä vetää mieltä maahan se. Niin sitten se melankolia tulee myös musiikkiin sieltä ja se on hienoa sitten kun tavallaan luonto puhkee taas kukkaa ja syksyssä on hirveästi taas sähköä vuorostaan kun sataa ja lehdet kellastuu, niin mä oon semmonen fiilistelijä, mä tykkään, että se on niinku ehkä Suomen luonto on se paras muusa. Sä niinku jotenkin niin taitavasti kyllä väistit tän mun varsinaisen kysymyksen, että hienosti sekoitettu. Se pitää vissiin niinku kysyä ihan suoraan silleen, että onko Jonne Aaron varattu mies? Sen kun tietäisi. Mahtavaa. Sun pitäisi lähteä arvostelemaan Helsinki. Ihan niin kuin kouluarvosana 4–10, niin minkä arvosana Helsinki saa sulta? No kyllä tällä hetkellä 10+. 10+? No ei tässä paljon olo parane. Meiltä puuttuu vielä ne semmoset koktailit tästä hetkestä. Tässä on kuitenkin niinku... Mä oon yrittänyt ottaa vähän semmoista asennetta elämään. Ihmiset kysyy, multa tullaan kysyyn keikoistakin paljon, että milloin siellä ja muuta, niin paras hetki on tässä. Että sillä on vähän niin kuin Timo Jutila sanoi, niin vaihto kerrallaan. Että menee niin kuin keikka kerrallaan ja päivä kerrallaan. Ja siis tämähän on se hetki. Nyt, tässä, sun kanssa. Mä sanon. Ei, mutta ihan tosissaan, kun ihmiset kauheasti miettii, että sitten kun, mutta sitten se elämä vaan menee ohi. Niin. Mutta semmosiahan me ollaan kyllä, että palaan vielä tähän niinku
niin pimeisiin talviin ja sitten kun nyt tulee kesä ja terassit on taas niin kuin pullollaan porukkaa, niin sen näkee, että ihmiset hakee ja tarvii sitä D-vitamiinia tuosta auringosta ja sitä kannattaa nyt tankata. Taas kun tulee juhannuksestahan ne alkaa päivät lyhenee. No miten sitten, jos tämmöinen niin kuin kesähetki Helsingissä saa sulta 10 plussan, niin miten sitten se synkin talvi? No ei ihan 10, no otetaan vähän takas, 10. 10? Joo. Okei. Okay. Niin, mikä se oli, sori? Synkkä talvi. Synkkä talvi. No sekin on hienoa, mä tykkään polttaa kynttilöitä. Mä oon pohjimmiltani aikamoinen romantikko, mä tykkään polttaa kynttilöitä kotona. Mä haen kaikkia tuoksukynttilöitä. Vanilja on mun niinku ihan semmonen lemppari. Ja niitä mä polttelen. Mä polttelen itse asiassa en pelkästään talvella, vaan ihan tällä kesälläkin. No kesällä nyt ei ehkä sillä kun on niin valosaa, mutta se on kiva. Sitten tulee semmonen harrasfiilis ja muutenkin mä oon aika levoton sillä kun on monta projektia päällekkäin, että on niinku on tää soolojuttu, sitten mä teen negative-biisejä, eilen tuli tosi hyvä idea, niinku ehkä paras 1,5 vuoteen. Oi. Ja sitten mä teen semmoista kuin Tiina Puska, semmonen naisartisti ja Peppi Polviander, niitten levyjä ja mulla on aika monta niinku projektia päällekkäin, mutta mä tykkään siitä ja sitten siitä tulee semmoista levottomuutta, niin sitten sitä hakee sitä vastavoimaa taas sieltä just tommoista fiilistelystä kynttilävalossa himassa ja yrittää löytää semmoista hetken rauhaa. Hienosti vastattu. Se on aika tärkeää, mutta sitten mulla on myös semmoiset ääripäät. Mulla on niinku, miten se sanois? Mä yritän niinku, musta tuntuu, että normaali ihminen menee jotenkin sillä niinku balanssissa ja sit täällä on niinku riamu ja täällä on joku niinku sit semmonen lepo ja tiedätkö? Ja se pailu on täällä, niin mulla on taas niinku, mä en oo tässä, vaan mä oon niinku täällä ja sit mä oon täällä ja tiedätkö, mä oon semmonen vähän, en mä tiedä, miskä sitä sanois. Onko se ADHD? No se on ainakin niinku yksi tapa ilmaista asiaa, mutta en mä tiedä, sehän on just sitä hetkessä elämistä ja täysillä elämistä. Niin. Sitä parhaimmillaan. Niinpä. Ja sit kun mä oon ollut siinä joskus aika semmonen huono, kun mä itselleni luon uusia tavoitteita ja nostan rimaa horisontissa, niin kun mä uskon siihen, että vierivä kivi ei sammaloida. James Brown se on mun mielestä niinku, se on yksi mun suurimpia innoittajia tavallaan siinä, että se oli niin ahkera. Se teki paljon hommia. Ja sitten siitä mä oon ottanut jotenkin semmosen niinku, se on kauhean niinku inspiroivaa, että niinku saa tehdä uusia juttuja musiikin alueella. Musiikki se on vaan niin hieno laji. Niin mä yritän ottaa sen sellainen pihapelipohjalta vieläkin. Tiedätkö, että ei liian vakavaa ja ei mieti sitä liikaa vaan. Ja sitten jotenkin elämässä muutenkin, niin semmoinen kylmänväreinen metsästäminen, se on mun mielestä semmoinen hyvä, mihin kannattaa pyrkiä. Elämyksiä ja ottaa sillain niinku, mikään ei ole sen palkitsevampaa musiikissa, kun sä saat uuden biisi-idea ja sit sä saat sen niinku oivalluksen, että hemmetti, tässä on jotain ehjää tässä jutussa. Eheä kokonaisuus. Se on se semmoinen juttu. Sä tuossa sanoitkin äsken, että justiinsa syntyi biisi-idea. Joo. Mut mistä muusta sä oot viime aikoina saanut niitä parhaita kylmiä väreitä? No mulla meni kylmän väreet esimerkiksi semmoista, kun kaveri lähetti mulle semmoisen kuvan, se asuu tuolla rannikolla ja Turun suunnalla ja sitten se lähetti kuvan, missä oli niinku pilvi ja siinä oli ihan selkeä hahmo, että siellä kävelee niinku tyyppi. Sitten se lähetti mulle sen kuvan ja sitten se sanoi, että kato, että tossa on tyyppi kävelee pilven päällä. Sitten mä näin sen kuvan itsekin, mutta ei helvetti. Sitten mä pistin sille viestin heti takaisin, nyt meni kylmän väreet. Ja se on niinku tommosia pikkujuttuja. Sitten joku hyvä jäätelö. Siitä voi saada niinku mikä tahansa. Tässäkin on aika hyvä olla nyt. Kieltämättä. Tähän voisi jäädä. Tästä tulee varmaan historian pisin haastattelu. Miten Jonne Aaron aloittaa aamun? Minkälainen on sun semmoinen aamupalan rituaali ja mitä sä syöt aamupalaksi?
Se on Jack Danielsia. Kola. Perus. Jackikola. Niin. Mutta toikin on niinku tilanteesta riippuen. Että eihän se nyt aina ole. Se on niinku, mä pyrin siihen, että sais levättyä mahdollisimman paljon vapaapäivinä. Ja sit kun mä herään, niin mä asun esimerkiksi Tammelassa, siinä on tosi hyviä kiinalaisia. Siinä on mulla 15 askelta takapihalla. Mä saan semmoista malesialaista ruoaa. Sieltä mä menen koputtaan takaovelle. Aika hyvä. Toimiva systeemi. Se on niinku, se voi olla smoothie. Mihinkä laittaa marjoja. Sitten hedelmiä. Niin. No siis itse asiassa siitä saa hyviä drinkkejä. Joo. Blenderillä. Tai sitten mä menen suoraan yleensä syömään johonkin. Tai sitten mä en syö mitään. Ja jos mulla on niinku hihna päällä, niin sitten mä aloitan keitolla. Eli just sillä drinkillä. Joo, kyllä. Mutta se on parasta joskus ottaa sillä niinku. Mun mielestä semmonen 4 päivän ränni on aika kiva. Ai kauhe. Vieläkö sä jaksat semmosia? No kun mä oon huomannut, että niinku, kun ikää tulee, niin sitten, tai nuoriahan tässä vielä ollaan, alle 30, mutta... Niin sä olet. Niin. No, muistetaan tosiasiat. Mutta sekin on huonoa treeniä, että mitä enemmän sitä treenaa. Niin. Mitä enemmän saat sitten, kun mulla on semmosia kausia, että mä en vaikka dokaa. Mä teen paljon hommia, mä saan paljon asioita aikaiseksi. Niin sit musta tuntuu, että mä niinku putoon siitä kelkasta. Että se pitää niinku opetella uudestaan, tiedätkö? Juopottelun jalotaito. Niin. No joo. Et mä otin tossa 1 päivä taas niinku ihan muutama olut ja muutama valkovenäläinen ja pari salmaria. Niin tuli ihan hirveä rapula seuraavana päivänä, vaikka sitten ei normaalisti tule mitään. Joo, ja toi on mun mielestä aivan täysin epäreilu yhtälö. Niin. Nyt tosta sun uudesta levystä, kun me ollaan sitä tossa nyt kuunneltu porukallakin automatkoilla ja fiilistelty sitä tunnelmaa, niin ennen kuin mä itse kerron sulle, että mihin niinku, tai minkälainen semmoinen maisema mun mielestä siitä levystä mulle maalautuu, niin minkälainen se on sun mielestä? No mulla tulee ehkä tää merenranta vetää sillä mielessä jotenkin tuo sisällä magneetilailla. Tossa on jotain semmoista vaikka semmonen eteenpäin, missä on haitaria ja semmoista vähän niinku jopa Junnu Vainiomaista. Mitä Junnulla oli niinku sitä, nää kaikki Saimaan norppa ja semmoista saaristolaismeininkiä. Ja sitten ne haitarit ja kaikki tämmöiset niinku perinteiset niinku soittimet ja elementit tuossa levyllä, niin ne vetää tällä merenrantaa. Et ehkä semmonen tosi Suomi-maisema, sinivalkoisin siivin tää levy kyllä menee. Ja semmonen niinku joutsenen lento tulee hetkittäin. Ja sitten ehkä se Suomen 4 vuoden aikaa kuuluu myös tässä levyssä, että siellä just se taivas itkee hiljaa, että siellä on sitä syksyä ja sadetta. Ja sitten on taas niinku, mikäköhän niinku, mä mietin, että onko tässä kauheasti sitten niinku, tää on aika kesäinen levy. Kesäinen, syksyinen, keväinen. Mut sit sitä talvea, niin kun mä oikein mietin, niin pitäis varmaan sitten, jos mä joskus teen seuraavan, jos tulee toinen suomenkielinen levy, mikä on vielä iso kysymysmerkki, mä en tiedä yhtään mitä mä tuun tekemään. Tulee se. Pakko tulla. Ei sitä ikinä tiedä. Talvivastine. Niin. Että jos tää on kesälevy, niin sitten tulisi talvi. Niin sit ne niinku, täydentää toisensa. Sit se olisi siinä. Joo. No niin, kato. Näin saatiin sovittua tämmönenkin asia. Et ehkä semmoisen kesäisen suomalaisen, niinku, mä näen heinälatoa ja sit semmosia niinku, sitä maisemaa kun mä ajoin, kun mummulla ajaa vaikka Kiimajärvelle niin, ja mökille, niin siinä on semmoista niinku fiilistä, että sä katot peltoja, niitä latoja, lahovia latoja, niitä tavallaan ajanpatinoimia harmaita latoja, niin siitä tulee semmoista fiilistä, mitä tässä levyllä on. Kyllä. Sä aika hyvin kuvailit sen. Tää on tosi semmonen, ja sit noi laulut on myös ajattomia, sillä mä jotenkin, ehkä niinku, saanko lainata suurta mestaria Kari Tapioa. Se sanoi, että Karin sanoi, että genrejä tulee ja menee, mutta iskelmä on ikuista. Se pitää paikkansa. Ja mä uskon myös siihen, että mikä on hienointa, mä mietin niin tuon Vain elämää ohjelman myötä. Ja sillä kun sitten tuli tommonen aikamoinen niin kuin
tavallaan pläjäys, että se niin tavoitti tosi laajasti yleisöä. Ja telkkarilla on kuitenkin iso voima. Sitten kun niin kuin ajatellaan, että niin kuin päästiin tekemään tuollainen musiikkijuttu, niin sitten siellä on niin kuin ihan perheen pienimmäkin. Että jos ne löytäisi niin kuin tämän mun levyn, tämän suomenkielisen nyt, ne perheen pienimmät, ja sitten se olisi niin kuin porttiteoria tavallaan sit Kari Tapioa ja Topi Sorsakoskea ja sitten tommoseen, kuinka hienoa musiikkia täällä on tehty niin kuin aina Suomessa, niin sitten mun missio on täytetty. Tiedätkö, että se niin kuin ihan juniorikin löytäisi sen. Tavallaan jo, kun ajattelee minkälaista jumputusta nykypäivänä on, niin. Ja mä oon kyllä moniruokainen musiikissa, mä tykkään kaikenlaista, teen kaikenlaista musiikkia, mutta siinä se on. Sitten mun missio on täytetty. Perheen pienimmäkin löytää iskelmämusiikin. Kyllä. Ja se on mun mielestä hyvin kuvailtu, miten sä kuvailet sitä levyä, koska se kyllä välittyy myös kuuntelijalle. Joo. Just toi sielunmaisema. Joo. Ja se semmoinen suomalainen kansallisromantiikka. Ja niin just tommoista, siinä jotenkin niiden biisien myötä menee jonnekin tosi kauas. Joo. Se on upea levy. Ne on semmosia niinku, miten se sanoisi, vanhasieluisia kappaleita. Kyllä. No sit mun on pakko kysyä sulta vielä semmonen kysymys, jonka mä oon yleensä kysynyt aina mun viikon vierailta. Tähän pitää vastata sitten rehellisesti. Joo. Eikä lähteä kiertelemään ja kaartelemaan, Noniin. niin kuin tässä muussa kysymyksessä. Ootko valmis? Ei muuta kuin politiikkaa vaan. Ei tää ole ollenkaan niin paha. Okei. Mitä Jonne Aaron tekee silloin, kun kukaan ei ole katsomassa? Kukaan ei ole katsomassa. Tarkoitatko sä niinku yksi? Yksi. No mitä ihmiset tekee, kun kukaan ei ole katsomassa? Mitä sä teet, kun? Multa ei olekaan kukaan vielä tätä kysellyt. Mä en ole ehkä niin mielenkiintoinen hahmo nyt kuin sinä. Biisejä. Biisejä, okei. Mä voin kertoa sulle, että tuossa esimerkiksi Apulannan kundit kertoi omasta tinasotilasten maalaamisesta ja vehkeiden räpläämisestä, joka oli siis no se nyt on semmoinen lempiharrastus selvästi. Se on ihan kiva. Joo. Mutta toisaalta sitten mitä kukaan, nyt kun oikein alkaa miettiä, niin joogaaminen on semmoinen, minkä mä tykkään tehdä rauhassa. Siis se on jotenkin, se on niin hölmön näköistä. Tai tiedät mitä mä tarkoitan? Kyllä mä tiedän. Se on semmoista niinku, sitä ei ehkä kaikki ymmärrä. Niin sitten siihen tarvii semmoisen, jos siihen meinaa hengittää oikein, niin sit siihenkin tarvii semmoisen niinku oman tilan ja rauhan ja ei saa olla mitään hälinää ympärillä. Se on aika kivaa. Joogaaminen alasti. Oi, no niin. Siinä välissä vähän vehkeiden räpläämistä, niin siinähän se on täydellinen paketti. Hei, kiitoksia kovasti Jonne Aaron ja lähetellään vielä terveisiä tonne Metro FM:n kuuntelijoille ja katselijoille. Hei. Kaikkea hyvää, nauttikaa kesästä.